Pitihän se viimeksikin, eihän se ollut auki, kun ei se suhautellut. Oli jumissa auki aina. Niin, mutta se olikin kiinni, kun ei se suhautellut mitään. Vähän jäi kiinni. Noin kokeillaan. Mä nyt hommaa vähän. Kans punaiseksi. Pidä lähempänä ihminen. No niin. Vaan muutaman sentin. No niin. Pensalo. Se on sinne pensakoneita. Käydään niin perille. No niin. Ne punaiseksi sitten kuullaan ennen kuin aletaan pyörimään. Kato ikinä lähemmäksi vaan. Oho! Jotain tapahtuu. Räiskyy kuulan välissäkin. Koht käy! Laute fiilikseen sinä! Oi! Mikko sä näet? Kaikki ei tiedetä miten sammutetaan. Oi! Se pitäis sammuttaa. Älkää! Mä en oo puppuna auki. Juoskaa! Pillastuu vielä. Oi vittu. Kaiken maailman